Semmoinen vastaus Tiitin kysymykseen, toivottavasti. On, mutta kerro sä kuvaajan näkökulmasta se. Mitä? Niin, mietin kuvaajan näkökulmasta tuo sama kysymys. Onko kuvaajalla paineita enemmän siinä, kun se onkin tuttu bändi? Onko, ja sitten tavallaan just se, että niin kuin, mitä kuvaajana siihen suhtautuu? Että se on tuttu bändi. Niin, tuttuja ihmisiä. Tuleeko se enemmän paineita tehdä se? Mun mielestä ei. Etenkin jos niitä on tehnyt useamman ja useamman, se eka kerta on totta kai niin kuin jännittäjää hemmetisti. Et niin kuin tutustua siihen bändiin ja päästä siihen musiikkiin sisälle. Ja tietyllä tapaa niistä kuvista myös, ainakin mun käsityksen mukaan, koska mä, kun mä kuvaan niin nimenomaan elävää musiikkia tai kuuntelen sen bändin musiikkia, niin se menee tänne ja mä elän siinä mukana. Eihän niistä kuvista voi tulla samanlaista, jos esimerkiksi ei tykkää millään tasolla siitä musiikista, musiikkityylistä tai niistä tyypeistä. Että jos siellä on joku bändin jäsen, joka on semmoinen tosi negatiivinen tai vastaavaa, niin se on vähän semmoinen blokki. Eihän toi mitään niin kuin hirveän suurta taidetta ole kuvata, ottaa ihmistä, niin varmaan monien mielestä niin kuin ottaa ihmistä kuvia ja keikkakuvia. On kuvaajia, mä tiedän kuvaajia, jotka tekee vaan sen palkan takia, on jollain tietyllä festiareilla kuvaamassa jotain bändejä, laidasta laitaan metallista popmusiikkiin, niin ne kuvat on jollain tapaa ainakin mun mielestä hyvin hyvin erilaisia. Jos mä nyt kuvaan niin kuin esimerkiksi, mä yritän tiivistää, tässä menee aikaa muuten liikaa. Kuvat on hyvin erilaisia ihmisillä, jotka kuvaa esimerkiksi metallibändiä tai rockbändiä, jotka ei juurikaan kuvaa niitä, kun sitten ne, jotka kuvaa niitä suurimmaksi osaksi. Eli mä kuvaan metallibändejä suurimmaksi osaksi, rockia, punkkia, tämmöistä siihen lisäksi. Niin, ja tämä ei ole mitenkään oma kehua. Ne on hyvin, hyvin erilaisia kuvia verrattuna siihen, jos joku kuvaa ja tulee vaikka festarille kuvaamaan ja se on ottanut pelkkiä potretteja tai popmusiikki, keikkakuvia, mun mielestä. Joo, ja onhan on, tuossa niin varsinkin live-kuvaamisessa, niin se niin kuin tavallaan... Vaikka ne kuvaisikin live-musiikkia, mutta se, siinä on se, että joku tuntee jonkun bändin tuotannon ja lavaesiintymisen nimenomaan. Ne tietää ottaa ne kuvat just siitä. Niin, kun sä tiedät, että mitä sieltä on tulossa. Mm. Sä tunnet biisit, sä saatat ounastella, että kohta lähtee se tuplapasarijyystä kohta, missä niin mossaaminen alkaa. Niinpä. Niin, siis tavallaan... Se, niin kuin, tavallaan tähän on se, missä niin kuin, tavallaan mennään taiteen kulttuurin sisälle sun muuhun. Et, niin kuin, tavallaan, et, eihän taiteen tekeminen, kulttuuritekeminen monella tapaa ole niin kuin, mitenkään niin kuin, tavallaan mitään korkeampaa matematiikkaa. Siis siinä mielessä taidetta voi kuka tahansa tehdä, kulttuuria voi kuka tahansa tehdä, mutta sitten päästään siihen niin kuin, X-faktoriin tai miksi sitä nyt sanoisi. Eli tavallaan se, että sitten siinä on vähän eri asia, kun tota, niin siinä rupeaa olemaan enemmän sitä sielua kilometrejä takana ja semmoista niin kuin tavallaan, että siinä rupeaa syntymään jotakin, mitä ei vaan aina voida välttämättä edes niin kuin, mun mielestä tieteellä avata tai selittämällä. Että niin kuin... Sitä ei vaan voi niin kuin konkretisoida näkyväksi tai... Niin, että se, että sit kun sä niinku tavallaan tunnet sen bändin musiikin ja se puhuttelee sua, niin tavallaan jotenkin se sun tunnetila ohjaa sitä sun kuvan ottamista huomaamattaskin. Tavallaan tää on niinku tavallaan semmoinen niinku mekaniikka, mitä voidaan ikään kuin yrittää teoriassa opettaa sulle, että tunne se musiikki, kun nappaat kuvan, mutta niinku millä helvetillä sä sen tempun teet. Niin, sitten jos se musiikki puhuttelee sua, niin ne bändin jäsenet saattaa puhutella sua ja tavallaan se, että sä tunnet sen biisin, ehkä olet nähnyt bändin muutama kerran, sä tunnet sen keikan niin kuin draaman kaaren ja rakenteen, niin sä osaat ennakoida, mitä sieltä on tulossa. Kyllä. Silloin sä oot ehkä valitajuisesti ja huomaamattakin semmoisessa paikassa, mistä sä saat sen hyvän otoksen. Tästähän tuli tuota mieleen teidän, oliko se leipätehtaan keikka, kun te esititte livenä meikäläisen lempparibiisin teiltä. Joo, se oli leipätehtaalla, joo. Painettiin niin omistaakin se sulle silloin. Nimenomaan unihaluaus. Ja Sanna spiikkasi sen biisin ja meikäläisen nimi siellä, tai ammatti tuli esille, niin mitä?
livenä tämä ekaa kertaa ikinä. Mulla tuli kippalinssiä totta kai. Meillä on paljon muuten soitettu sitä biisiä. Mutta joo, tämmönen näkökanta. En tiedä, tuliko se miten hyvin esille, mutta niin. Ainakin itse mä elän kuvauksessa niin paljon tunteella ja mun mielestä siis kaikessa kuvaamisessa, että siihen saa siihen kuvaan, vaikka se on pelkkä kuva monelle. Niin. Ja siis kuvaamistahan ei oikeastaan tehdä niiden muiden takia mun mielestä, vaan se on niinku se oma juttu. Ja kaikki muu on bonusta. Jos joku tykkää kuvasta, ok, jos joku ei, tai ei osaa sanoa edes mielipidettä siitä. Et en mä tiedä, mä en osaa kuvata. Niin. Ei mulla ole mielipidettä tästä kuvasta. Se on vaan kuva. Jarkko Martikainen sanoi eilen keikalla hyvin, kun se puhui jostain biisistä. Nyt mä en muista, mikä biisi se oli, mutta se, niin kuin, sieltä tuli semmoinen niin kuin kysymys. Niinku asettelu, että sanoit, että sä sai joskus aikana kauan sitten semmoisen palautteen, kun sä olet kirjoittanut jotain biisiä, että etkö sä yhtään ajattele, mitä sä kirjoitat lauluissa, että sä et yhtään ajattele meitä tota, niin sun oikeistolaisia kavereita ja kuuntelijoita, niin Jarkko sanoi, että tämä oli niinku erikoinen palaute, että hän rupesi miettimään, että automaattinen vastaus, että ei, että ei hän ajattele ketään muuta kuin itseään, että siis se on se tarina ja juttu, mikä hän haluaa tehdä. Sehän tavallaan joku sisäinen asia, se, kun sä oot lähtenyt tekemään niin kuin musiikkia tai lähdet ottamaan valokuvia sun muuten, niin kyllähän se niin kuin, tavallaan se tärkein polttoaine on siinä se sun oma halu tehdä sitä asiaa. Sitten siinä on asioita, jotka niin kuin, rupeaa muuttumaan, eli tavallaan se, että joo, jos sitä haluaa ruveta tekemään niin kuin, tavallaan palkaksi, että sä saat rahaa siitä, niin sinne joutuu tekemään jonkin verran kompromisseja ja tehdään semmoisia duuneja, ja ei välttämättä ole aina niitä miellyttävimpiä, mutta saadaan niin kuin se eurot tilille. Mutta silti se kaikki on lähtee ja on lähtenyt alun alkaen kuitenkin siitä sun sisäisestä tarpeesta. Joko kuvata tai tehdä musiikkia, kertoa jotain tarinaa jollakin tavalla. Sitähän voi ammentaa niin kuin joka ikinen otosta, joka ikinen riffi. Mutta sehän on siis loppujen lopuksi, jos siinä pitää rahaa tehdä, oli sen kyse musiikista tai kuvaamista, niin jos siihen vetää ne tunteet peliin joka välissä, että tunteet ja tulkinta, niin sehän on uuvuttava. Joo, on. Ja ei se, kyllähän se on välillä mekaanista suorittamistakin pelkästään. Ei se, mutta se ilman sitä alkuperäistä tunnetta, niin sitä ei lähde tapahtumaan. Niinpä. Mä en väitä, mä oon ihan varma, että maailmassa ei ole mitään semmoista duunia tai semmoista ammattia, missä niin kuin joka aamu kun herään, niin että kyllä se niinku kyllä tavallaan niinku itse tein joskus noita bilebändikeikkoja. Silleen niinku no mä en ole koskaan elänyt vaan puhtaasti musiikilla, niin silleen ei ole täydellistä perspektiiviä siihen, mutta niinku sen verran on joinaan vuosina ollut keikkoja, että niinku kyllä mä oon jopa vähän turhautunut joskus, että bilebändillä mennä soittamaan viikonloppuna taas jälleen kerran suurin piirtein sama setti ja se joku helvetin I Will Stay siellä taas jälleen kerran miljoonatta kertaa, et sit se menee siihen, että sä rupeat arvotat myös kyllä vähän sitä rahaa, mitä sit saa, että niinku, haluatko sä lähteä tekemään sitä. Luova työ on kyllä silleen haastava mun mielestä se, että niinku, se, että miten sä saat pidettyä niinku, oman fokuksen kunnossa siinä, sen, että niinku, tavallaan sä saat pidettyä sen niinku, into hereillä. Ei mikään ihme, että maailmalla isot bänditkin pitää välillä taukoja tai niin tehdään levyrundi. Sitten maataan sekin Bahamasaarilla auringossa marinoitumassa muutama kuukausi ja sitten vasta ruvetaan tekemään seurata. Se tarvitset välillä kyllä ihan kokonaan totaalisen puhdistamisen siihen. Että se ei ole niin helppo oikeasti. Et niin voin kuvitella, että kuvaajilla vähän samaa. Että jos sä liukuhihnoita 7 päivää viikossa kuvaat, niin kyllä ne jossain vaiheessa rupeaa vähän puuduttamaan.